mitkä niinku kukaan tässä toi. Joo. Eli meillä on suoralle edustajasta. Jos menee tuohon. En usko, että siellä mitään sitä vastaa. Niin, ja sitten jos on niin. Siinä on se lähtöön ja päällä. Olihin jo metsä.
Tässä on paikalliskanava kuvata. No niin, Timo. Tervetuloa saloon. Timo, morjens. Moi. Moi. Sitten vaan, mä annan tämän mallisuorituksen, niin tämä muukin uskaltaa sitä. Mä ensin tuli tänne sisälle. Onko se tällainen? Kyllä. No niin, hyvä. Tätättekö laitaa? Joo. Siihen joo, missä mun on sit hyvä olla, jos mä joku sen toho? No niin. Mä jäänyt sitten, jos sä meinaat kuvata, niin sit on pakko olla tässä. Mä varmaan on sit puhumaan, mutta joo. Tähän on niinku suora lähetys, tähän joo. Menee koko aika eettis. Okei. Okay. Kiitos sulle. Salo Livestream, Salo ja Livestream, Facebook. Löydy. Thank you.
niin sä voit Kimo sit tulla heti, että aika mun. Joo, kyllä mä sen verran, kyllä. Joo. Vanha taisteluherkäinen, kyllä. Niin, joo. Sä sä keskittyy näihin, mitä ei salolaisiin ensin, niin tuolla on vähän kuitenkin. Niin kun meni sulla tuolla lukiossakin, niin sit se vararehtori sanoi, että mä sanon, että sä saa tulla, mutta sulla ei puhe oikeut. Joo. Kun mun piti jotain sanoa. Joo. Me kerrotaan. Kaikki hän ne tuntee. No niin. Kyllä, kyllä. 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 Liisa Kalevi. Joo, ota kahvia.
Sitten jos jollain on joku semmoinen
joka haluaa jotain sanoa tai on vähän arempi, ettei halua, että kaikki kuulee, niin sellaisenkin voisi tuossa niinku kysästä, jos on sellaista, mikä jotain mieltä painaa. Ihan ensin mä haluan kiittää kahvilla omistajia, että saatiin tulla tänne. Tämä on hyvin mukavaa, että pääsee tälläin piipahtaan. Mä oon tänään ollut kahdella koululla puhumassa väkivaltaista radikalisaatiosta, terrorismista ja vihapuheesta ja tämän tyyppisistä Turussa ja Salossa. Sitten mä oon ollut tuolla Centrum Balticumissa Turun yliopistossa puhumassa Itämeren turvallisuustilanteessa. Kaikki tämä, kun on tapahtunut, niin tuolla on kovat kahinat nyt Israelin ja Palestiinan välisellä rajalla. Siellä on ainakin 30 ihmistä kuollut tämän päivän levottomuuksissa. Ja se on sellainen, jossa mä oon nyt ollut sitten yhteydessä meidän ulkopoliittiseen johtoon. Ja tietenkin me Suomessa toivottaisiin, että tappaminen loppuisi ja väkivaltaa ei käytettäisi ketään kohtaan. Ja tämä on nyt sitä, mitä mä jatkuvasti nyt sitten ulkoministerinä teen. Mä en puhu pelkästään ulko- ja turvapolitiikasta, vaan vähän yleisesti, ja siis saatte kysyä. Mä olin viime viikon Kanadassa ja New Yorkissa. Meillä on paljon suomalaisia ihmisiä, jotka on Kanadassa siirtolaisina. Ja oli hirveän mukava, että moni heistä oli satoja kilometrejä matkustanut, että halusi tulla tuomaan terveiset ja kysymään kaikenlaista. Ja niinhän se politiikassa on, että iso osa kehuu ja jotkut haukkuu. Se kuuluu demokratiaan, niin se pitää ollakin ja jatkossa. Mutta kun mä tuossa noin vuosi sitten ilmoitin maaliskuussa, että mä lopetan perussuomalaisten puheenjohtajana, niin mun ajatus oli se, että kaikki menisi hyvin. Että puolue hankkisi uuden johdon ja jatkaisi elämäänsä eteenpäin. Mutta ikävä kyllä se ei nyt ihan niin kauniisti mennyt. Mä en rupee niinku näistä asioista sen paremmin hittämään ja väittämään. Se mikä on tapahtunut, on tapahtunut. Mutta sen verran sanon, että se puolue, jota minä johdin ja Jussi Niinistö oli varapuheenjohtaja, on erilainen kuin jota johtaa Jussi Halla-aho, Laura Huhtasaari tai Teuvo Hakkarainen. Mutta tätä ittämistä mä en sen enempää tänne tuo. Nyt me ollaan sellaisessa tilanteessa, että edustan uutta puoluetta. Ja minun mielestäni, kun me mentiin hallitukseen silloin 3 vuotta sitten, me sovittiin hallitusohjelmasta, että me nostamme tämän maan jaloilleen, parannamme työllisyyden, purramme velkaantumisen, nostamme työllisyysasteen. Nämä kaikki on tapahtumassa. Mutta aivan kun sä sanoit siellä, että kaikki mitä on pyritty tekemään, niin kaikki ei ole saatu tehtyä. Ja se on totta. Näin on käynyt. Koulutuksesta on leikattu ja indeksit on ollut jäissä. Mitä pystyisi sanoa, että mikä on mennyt niin kuin on pitänyt ja sitten mikä ei ole mennyt niin kuin ei ole pitänyt. Mutta sitten on tämä sote-uudistus. Mä sanon siitä vaan semmoisen asian, että me on 6 kertaa Suomessa yritetty tehdä sote-uudistus. 6 kertaa. Ja kaikki on epäonnistunut. Jos me nyt, kun me on tehty sitä 3 vuotta, niin taas epäonnistutaan, niin onko se hyvä vai huono asia? Mun mielestä se on huono asia. Täydellistä ei tule. Tämä järjestelmä ei ole täydellinen, mikä nyt on. Ja vaikka tehtäisiin, niin kuin hallitus sanoo, täydellinen ei tule siitäkään. Mutta ei siitäkään mitään tule, että mitään ei koskaan tehdä. Koska meillä nyt on sellainen tilanne, että monet maakunnassa on odottanut, että jotain tapahtuu, eikä ole mitään tapahtunut. Esimerkiksi tuolla Kemin puolessa, niin ulkoistettiin kaikki terveydenhuolto meihin. Ja jos tämä kaatuu, niin mä veikkaan, että näin tulee käymään Suomessa. Eli me ollaan nyt semmoisessa tilanteessa, että tämä maailma menee niin nopeasti eteenpäin, että jos ei me uskalleta jotain päättää ja sitten korjata sitä, niin semmoinen ei ole vaihtoehto, että kaikki pysyy vaan paikallaan niin kuin ennen. Meillä on täällä paljon samaa ikäluokka ihmisiä, jotka muistaa aikaa, kun ei ollut RTVtä, että ei ollut kännykkää, ei ollut nettiä, ja moni on meistä ehkä sitä mieltä, että parempi pois niin. Mutta nyt kun tämä kaikki on, niin se maailma ei mene takaisinpäin. Ja näin käy näissä monissa muissa asioissa. Nyt meidän täytyy vaan huolehtia siitä,
että me pärjätään tässä nykymaailmassa. Ja Suomi on kuitenkin hirveän hyvä maa. Me ollaan kuulemma maailman onnellisin kanssa. Ollaanko me onnellisia? En mä tiedä. Mutta mun mielestä me ollaan, mutta kun mulle tuli englantilaiselta kaverilta, mulle tuli tekstiviesti ja se sanoi, että hän tuntee vain yhden suomalaisen. Ja se on Timo Soini ja se on mun mielestä aika epätoivoinen tyyppi. Niin, se oli hänen mielipiteensä, mutta se oli varmaan vähän kieliposkessa laitettu. Eli jos me katsotaan niin kuin isoa tilaa, Suomessa on rauha, meillä on koulutusta, meillä on terveydenhuoltoa, meillä on aika monet asiat hyvin. Mutta ei se merkkaa sitä, ettei ne voisi olla vielä paremmin. Se ei merkkaa sitä, että meillä on pienituloisuutta, meillä on työttömyyttä, meillä on montaa asiaa, jotka täytyy saada parannusta. Mutta kun politiikko ei ole politiikko, jos ei se kerro, että miten oli edellisen hallituksen aikaan, niin edellisen hallituksen aikaan Suomeen tuli 100 000 työtöntä lisää. Tämän hallituksen aikana on tullut 90 000 työllistä lisää. Edellisen hallituksen aikana työllisyysaste oli 68 palle, nyt tämä on yli 71 ja se menee sinne 72. Velkaantumisen määrä taittuu. Mutta on tietysti asioita. On tosiasia, että meillä on ollut leikkauksia, on ollut tosiasia, että kaikki ei ole mennyt hyvin. Mutta kun me joudutaan elämään semmoisessa maailmassa, kun me eletään, niin täytyy uskaltaa jostain päättää ja täytyy uskaltaa olla jotain mieltä. No sitten sellainen asia, mikä tavallaan liittyy nyt sitten minuun ja joka on mulle aika vaikea. Mä ajattelin viime keväänä, että mä annan sen perussuomalaisten puheenjohtajuuden ja sitten tämän kauden jälkeen, niin kun mä lopetan politiikan. Mä oon ollut puolueen puheenjohtaja 20 vuotta, sitä ennen mä olin jo SMP:ssä. Mä oon ollut kaupunginvaltuutettu, kaupunginhallituksen jäsen, valtuuston puheenjohtaja, eduskunnassa 15 vuotta, europarlamentissa pari vuotta. Ja nyt ulkoministeri, eiköhän tämä kaveri ole jo nähty? Ei ole. Ei ole. Ja no niin, tämä nyt sitten Kalevi just sanoi sen, mitä mä pelkäsin. Ja aika paljon tätä tulee nyt ympäri. Silloin kun mä lähden tuonne liikkeelle eri puolille, niin ne sanoo, että mä en saa lopettaa. Että mun pitää niinku olla vielä mukana. Ja mä oon luvannut harkita nyt, koska mä nimittäin uskon siihen, että jos mä lähtisin ehdokkaaksi, mä tulisin valittua sekä eduskuntaa että europarlamentti. Aina ennenkin on tullut presidentiksi, mua ei ole valittu, mä oon 2 kertaa pyrkinyt. Meillä on nyt niin hyvä presidentti, että ei mun tarvitse pyrkiä. Suomi tarvitsee Timo Soinia. Ja jos katsoo erilaisia kirjoituksia mistä tahansa, niin Suomi myös kaipaa Timo Soinia. Joo, joillekin on tullut ikävä niillekin, jotka musta ei tykkää. Kyllä, näin. Joo, Timo on Suomen paras puhuja, se on kuin musiikkia korvilla, kun Timo puhuu. No niin, tämähän on, nyt tämä on tosi vaarallista. Jos mä tämmöiseen tilanteeseen nyt sit itteni ajan, että mä lähden kiertelemään ja kysyn, että pitääkö mun jatkaa, niin sit mun varmaan pitää. Mut mä en sitä vielä lupaa, mutta mä lupaan harkita asioita. Ja näinhän se tässä politiikassa on, että jokainen tekee virheitä, mäkin olen tehnyt, mutta ei ihan kaikki ole mennyt kuitenkaan pieleen, kun katsoo, että mitä on saatu aikaan. Ja tämä ulkoministeri homma, niin tämä on mennyt mielestäni aika hyvin, yhteistoiminnassa tietysti presidentin ja hallituksen kanssa. Mutta nyt on tosi hankala paikka. Esimerkiksi tuolla Israelin ja Palestinan rajalla kuolee ihmisiä. Meillä on niin kuin monin paikoin jännittynyt tilanne. Mutta se mitä me halutaan Suomessa turvata, niin hyvät suhteet niin itään kuin länteen. Ja se on se, mitä me pyritään tekemään. Ja sitten kun ajattelen, niin Jussi Niinistö on puolustusministeri tai Jari Lindström on työministeri. Meillä kannatushan ei tällä hetkellä ole kovin kaksinen. Toi Mikki sanoi, että kun me 2004 tavattiin, niin se oli 1,5 ja niin se näyttää olevan nytkin. Mutta siinä on joku semmoinen ero, että kun te ehkä tiedätte kaikki, että mun puoluekanta on sininen tulevaisuus. Mutta kun mä menen tuolla pitkin ja poikin, niin suuri osa sanoo, että Soinihan se siinä on, mutta ei ne osaa sanoa, että mikä puolue se tällä hetkellä on. Ja tässä on meillä paljon tekemistä vielä. Mutta se mitä mä haluan nyt sanoa,
että kaikki mitä hallitus tekee, ei ole täydellistä, eikä me ole saatu kaikkea läpi ja puolue hajosi näin. Mutta me ei voida tehdä niin. Me katsotaan, että Suomi, meillä on kuitenkin hallitus, joka toimii, tulee päätöksiä. Meillä oli Saksa 6 kuukautta ilman hallitusta. Meillä oli Hollanti 7 kuukautta ilman hallitusta. Italia on nyt ollut pitkään aikaa ilman hallitusta. Ei tule mitään siitä, että jo kukaan ei hoida niitä hommia. Ja se täytyy mennä sitten niin, että jos tällä kertaa ei tule hyvä, niin seuraavalla kerralla voi sitten muuttaa äänestyskäyttäytymistä. Näin se tulee olemaan. Ja kun me katsomme sitten, että meillä on puolueet kaikki vähän jollain tavalla, niin kun, jos ei nyt sekaisin, niin käymistilassa. Kokoomuksessa Harkimo erosi sieltä. Sitten siellä on joitain, jotka sanoo, että he äänestävät sote-uudistuksen puolesta. No Kepulla on Väyrynen. Se oli kunniapuheenjohtaja. Lähti kävelee monivuotinen ääniharava ja hän sai enemmän pressa-ääniä kuin Vanhanen, joka oli virallinen ehdokas. Meillä on Touko Aalto Vihreiden puheenjohtajana. Verrattuna Ville Niinistöön, niin mitä hän siihen nyt sanoisi? Ei nyt ihan ole mennyt nappi, jos sanotaan näin. Läksytäänkö nappi koinaa? Ja Li Andersson on ihan kiva nuori poliitikko, mutta se mitä hän kaikkeen lupaa, niin ei riitä omat rahat, ei riitä Ruotsin rahat, ei riitä Saksan rahat siihen mitä hän lupaa. Et kaikille kaikkeen lisää, eikä maksa mitään. Ja tämä ei nimittäin toimi, tämmöinen yhtälö. No sitten meillä on tietysti vielä toi Rinteen Antti. Nyt se lupasi 1,5 miljardia, se on luvannut nyt suurin piirtein. Se peruu koulutusleikkauksia, se varmaan indeksijäädytyksen peruu, lupaa eläkeläisille 100 kuussa lisää ja muutaman muunkin asia. Mutta mä oon aivan varma, että indeksijäädytykset, niin niitä ei palauteta. Ja sit jos on se taitettu indeksi, muistatte, kun siitä on puhuttu aina. Niin oli sitten hallituksessa sininen, punainen tai vihreä, niin sitä ei tule. Vaikka Kimmo Kiljunen lupaisi kuinka, että se palautetaan, niin ei sitä palauteta. Mutta te olette ne, jotka päätätte sitten eduskuntavaaleissa ja eurovaaleissa, miten asiat on. Mutta mun mielestä se on kaikista tärkeintä ja arvokkainta, että jokaisella meistä on oma mielipide, se saa olla. Vaaleissahan ei mitata, kun meillä tulee nämä gallupit, niin jotenkin annetaan ymmärtää, että se, joka on gallupissa johdossa, se olisi niin oikeassa ja ne, joilla on vähemmän kannatusta, ne on väärässä. Eihän vaaleissa mitata sitä, että kuka on oikeassa ja kuka on väärässä, vaan se, että kello on enemmän kannatusta ja kello on vähemmän kannatusta. Ja tietenkin mä toivon, että meidän puolueen gallup-kannatus nousee ja mä oon ihan varma, että sit kun vaalitilanne tulee, niin se on erilainen. Mut se, että tiedänkö mä, että onko mä ehdokkaana vai en. Mä ratkaisen sen perheen ja vaimon kanssa. Mutta nyt mä kuitenkin kysyn neuvoa kansalta, että pitäisikö mun olla ehdokkaana vai ei. Eduskuntavaaleissa, ne jotka on sitä mieltä, että pitää käsi ylös. Ja ne, jotka on sitä mieltä, että ei pidä, niin käsi ylös. Mä oikeastaan sanoisin tähän sillä tavalla, että kummallakaan puolella, vaan se, että minulla on toisenlainen näkemys sitä, että jos sulla on mahdollisuus lähteä tähän ERBD-pankkiin niin jatkamaan Johannes Koskisen pestiä, niin lähde se, koska sä olet itse joskus sanonut, että Afrikan sarvessa ratkaistaan moni sellainenkin asia, mikä näkyy Suomen arjessa, kun puhutaan pakolaispolitiikasta, maahanmuuttopolitiikasta. Niin se on ihan sellainen, että olisi hienoa, että sellainen kristillisen elämän aivot omaava mies oli siellä jatkamassa sitä työtä, mikä siellä on, koska sitä on tehty hyvää siellä. Hyvä. Mä voin Mikille sanoa, että sinne mä en ole lähdössä, siihen pankkiirihommaan. Se olisi varmaan ollut tosi kiva. En tiedä, olisiko saanut sen, mutta Iltalehti kirjoitti, että Soini lähtee pankkiin isoon rahavirkaan. Mä oon nyt ilmoittanut, että mä en lähde, mä en ole hakenut sitä tehtävää. Mutta sanopa sen, että olisi se aika kiva, jos semmoiseenkin hommaan kelpaisi, ettei niin toplokas ole, että ei sinne nimitettäisi. Sitten on sanottu, että voi olla jotain muita kansainvälisiä tehtäviä.
Mutta tämä riitti mulle tästä. Osa oli sitä mieltä, enemmistö oli sitä mieltä, että pitää jatkaa. Mikki oli sitä mieltä, että mietin nyt vähän ja jotkut oli sitä mieltä, että ei tota nyt enää tarvitse. Niin, se on hyvä näin. Mä en puhu teille pitempään, jotta saadaan, niin kuin että saatte kysellä asioista ja olla samaa mieltä tai olla eri mieltä. Mulla on 4 asti aikaa. Mutta tehdään sitten sillä lailla, että kysytään, eikä niinku, et hirveän niinku pitkä mielipide, ja että kaikki ehtis kysyä. Kyllä mä asun viiteen saakka sen tarkoitus. Oletko viiteen? Mitä mä sanoin? 4. Ei sinulla sanoa viiteen. Hyvä. Eli nyt on vielä 30 minuuttia, pistätte mut koville. No niin, siellä ensimmäinen. Joo, eikö hallitus ottanut 1 000 000 köyhän ruoka-apuun tässä tältä vuodelta pois? Mä kysyisin sitä, että kuinka paljon se 1 000 000 on maahanmuuttobisneksessä, kuinka pitkä aika menee se 1 000 000 kuluttamiseen? Sano suurin piirtein. Ei me kauankaan, koska meidän maahanmuutto, esimerkiksi tämä pakolaiskriisin päiväkustanne lienee tuonne 400 000 päivässä. Eli todennäköisesti pari päivää. Älä liikku paska, se ei ole kuin muutama tunti. Niin, mutta ne, jotka meillä on tällä hetkellä, niin ilman turvapaikkaa. Kyllähän sieltä täytyy laskea kaikki, mitä nyt niin otettiin vastoin EU-sääntöjä, niin nyt täytyy kaikki. Niin, mikä sun summa on? Mä sanoin, se on, että sanotaan, että se on alta 5 tuntia. Alta 5 tuntia? 1 000 000 menee niin kuin. Ja sitten pystyy kukaan hyvä laskemaan, ja hallituskin pystyy nostamaan. Joo, 400 000 on suurin piirtein se hinta, mitä maksaa se, että kun ne, jotka on saanut kielteisen turvapaikkapäätöksen ja ovat laittomasti maassa. Tämä tullut oikeudenkäynti, kun laskee kanssa. No se on. Sitä sä et laske yhtään. Ei sitä kukaan vielä pysty laskemaan. Niin, tämmöisiä ei oteta huomioon, se laskee. Joo, mutta se on ihan totta, että onneksi meillä on sellainen oikeusjärjestelmä, että tämä kaveri tulee varmaan saamaan huomioon siitä, mitä hän tekee. Onko se sun mielestä hallituksen syy, että sellainen tapahtuu? Niin se, no hallitus päästi tänne niitä tekijöitä tulemaan vastuun EU-sääntöjä. Ai hallitus? Missä se semmoinen päätös tehtiin, että tänne saa tulla ilman sääntöjä? Joo, mutta missä kohtaa hallitus teki semmoisen päätöksen? Eikö se ollut, kato, nehän, siellä on ovet auki. Joo, mutta nyt mä intä katoin, että missä kohtaa hallitus teki semmoisen päätöksen? Nyt sehän on heitänyt turvapaikkaa, josta... Eihän Suomen suoraan tullut mistään Euroopan ulkopuolella. Meillähän tuli Venäjältä sitten, muistatko, että tuli semmoinen... Ketäs Ruotsista? Ruotsista tuli kans, mutta mä kysyin, kun sä kysyt nyt muuta, niin mä kysyn sulta. No niin. Mutta siellä ei ole mitään merkitystä sieltä. Joo, mutta ei hallitus tänne ole kutsunut ensimmäistä. Ministeri Orpo sanoi, että sieltä vaan saa tulla ja olette varmaan etukäteen oppinut. Ei. Miksi sä sekin äsken yritin suunnittaa? Ei. Mä sanoin, että Venäjältä tuli sellaisia, jotka ei tullut Euroopan läpi, vaan ne tuli suunnittelemaan. Joo, ei kun mä haluan tän nyt sanoa, että pysytään niinku tosiasioissa. Ei kun kuuntele. Niin, mä sanon, että jos tuli Ruotsista, niin silloin on tullut todennäköisesti jonkun muun maan läpi, jolloin olisi sieltä pitänyt lakia noudattaa. Mutta kun Venäjä on meidän naapuri, niin nehän ei tullut mistään puolta, joka olisi jonkun pitänyt ensin ottaa vastaan, vaan ne tuli suoraan meille. Tuliko ne laittomasti? Ne, mitkä minä ajattelin? Niin. Ei, vaan ne ei tullut. Mutta sä hukkasit 30 minuuttia Ruotsista. Miksi sä pimität sitä koko ajan? En mä pimitä, vaan mä vastasin sulle, että aivan ei vastasin. Sä et ymmärtänyt vastausta, se on eri asia. Sä hukkasit Venäjältä. Se oli se suurin määrä. Ei tätä kannata itseä. Mä tiedän, miten tämä asia on, koska mä oon ollut niistä päättämässä. Niin. Hallitus ei ole kutsunut Suomeen yhtäkään pakolta. Mutta Sipilä, älä viitti. Juha Sipilä laittoi viesti nettiin, että minä annan kotiin. Mitä muuta se on? Ei ole Suomen hallitus tekenyt tällaista päätöstä. Eikö Sipilä ole Kuinka paljon sitä pitäisi vähentää? 100 tai 150.
Niin. Hän oli Sovan ensimmäinen kannattajakortin kirjoittaja. Joo, mä kerron, että voidaan tietysti, jos halutaan. Mutta sitten esimerkiksi, kun me ajatellaan tämmöistä paikkakuntaa kuin Salotta, jos me valitaan vaan vähemmän edustajia, niin usein ne kaikki valitut tulee sitten Turusta. Tai sitten ne tulee Uudellamaalla Espoosta tai tuota Vantaalta, eikä juuri Lohjalta tai muualta. Sen takia näitä on vähän enemmän, että eri puolet tulee. Se on ihan poliittinen päätös. Jos päätetään 150 tai päätetään 100, niin sitten putoaa. No, se just, että siihen menee rahaa kuitenkin valtavasti ja säästää pitäisi. Niin. No eikös ne ole meiltä nyt eläkkeet kuule lakkaamassa? No, onko se oikein? Joo. Ei kukaan muu halua omat eläkkeensä lakkauttaa? Ei. Ei kukaan, mutta kansanedustajille voi. Okei, selvä. Sitten on joukko. Mä sanon ensinnäkin tähän, että jos ajatellaan tätä, että toteutuu vähän kaikkialla, että edustajia olisi. Talossakin on kolme ollut parhaammillaan meillä, ja siellä on nytkin on yksi vaan edustaja täältä. Olisi se hyvä, että meillä on täältäkin edustaja. Sillä laskee vähän niin päin sitä myös sitten. Ja sitten toinen kysymys, mikä iäisyyskysymys tietysti, niin Lähi-Idän sotaa. Joo. Niin jossain oltiin, että ennen Suomi voittaa jalkapallon MM, kun se loppuu, että säkin Liverpoolin miehenä, niin miten se se on jo sen verran mäkin, että mä oon kyllä Millwallin mies, mutta Liverpool niin, ihan joo, joo, hyvä on. Mutta kyllä se näyttää nyt tosi pahalta. Siis Salostakin on ollut edustajia. On. Tämä näyttää nyt tosi pahalta. Siellä on ollut sellaisia edustajia, että ei ole ainoa tätä puheenvuoroa siellä pitänyt koko ajan. Kyllä joukko ainakin puhuu. Joo, hyvä. Mut mennään yksi kerrallaan, mutta mä tuohon Lähi-Itään haluan vaan sen sanoa, että kyllä se on vakavaa, niin kuin nyt nähdään. Kun jos Syyriassa on sota, jos on 500 000 ihmistä kuollut ja 13 000 on karussa, jos Irakissa on sota, niin se ei ole saman tekevää, koska se näkyy meillä täällä rajoilla. Ja jos ei sitä niitä sotia saada loppuun, niin ei näitä pakolaisvirtoja saada loppuun. Näin se on. Ne sodat täytyy pystyä lopettamaan. Mutta hei, yksi asia, mä en vertaa meidän karjalaisia, ne oli meidän omaa kansaa ja evakkoja. Niin eikö tehnyt Vennamo ja kumppanit aika loistavasti? Suomeen ei syntynyt yhtään pakolaisleiriä, kun Karjalan evakot asutettiin Suomeen, kun naapuri otti meiltä vähän maata. Niin mun mielestä se oli hieno asia. Ja siinä meillä olisi mallia vähän joka suuntaan. Ja mun pakolaispolitiikka, mä sanon sen, että ne ei ollut hengenhätä, voidaan ottaa, mutta ne, jotka ei saa turvapaikkaa, niin heidän pitää lähteä takaisin. Tänne maahan ei voi jäädä, jos on hylätty pakolaisia. Ikävä kyllä, meillä on tämmöisiä tuhansia. Mutta ne, joilla on oikeus jäädä, niin se pitää olla. Moni mullekin sanoi, että kun mä oon ulkoministeri, että mä voin päättää siitä, että kuka saa jäädä maahan tai ei. En voi päättää. Meillä on eduskunta, joka säätää lait, meillä on hallitus, joka panee ne toimeen, meillä on tuomioistuimet, jotka päättää niin kuin tuomioista. En mä voi mennä tuomioistuimen päätöstä muuttamaan. Ja mun mielestä se on hyvä niin. Koska jos se olisi yhden ihmisen mielivalla, että sä saat jäädä, sä et saa jäädä. Tai sun eläkettä pitää verottaa ton verran, mutta sun eläkettä vähemmän. Meillä täytyy olla laillinen yhteiskunta, jos me säännöt tehdään. Mutta jos me halutaan kiristää meidän pakolaispolitiikkaa, niin sitten me muutetaan lakeja. Näin tämä täytyy tehdä. Oliko sulla seuraava? Naiset on vielä sitten heikolla joka päivä. Naiset ja lapset, sä oot ihan oikeassa. Ja tässä kun me nähdään, keitä tänne tuli, niin vähemmän oli naisia ja lapsia. Oli nuoria miehiä. Ja kyllä se niin piti olla mun mielestä, että ne, jotka on suurimmassa hädässä, kaikista köyhimmät, joilla ei ole rahaa matkustaa, ne ei pääse mikään kumiveneeseen, niitä ei oteta mitään. Eli tässä on tilanne. Ja niitä kohdellaan kaikista heikko. Kyllä, kyllä. Ja jos me katsotaan nyt vaikka Syyriaa, niin ei kai sitä nyt kukaan voi hyväksyä, että 500 000 ihmistä on tapettu ja seuraavaksi tapetaan seuraava kaupunki. Ei sitä voi hyväksyä. Eikö se YK voi mitään tehdä? Pitäisi pystyä. Kyllä, sä oot ihan oikeassa. Mutta meillä on 5 pysyvää jäsenmaata. Venäjä, USA, Kiina, Britannia ja Ranska. Niiden pitäisi pystyä. Ne on ydinasevaltoja.
lopettaa tämä homma. Mutta ne riitelee keskenään. Ja Suomi ei yksin sille mitään voi, mutta ääni pitää korottaa. Missä oli seuraava? Sulla oli, oletko? Kuunnellaan, hei, olisi kiva, että jos... Hyvä. Kun kaikki ei kuulu, niin mä vähän, että rouva kysyi siitä, että kun ollaan EU:ssa ja EU syvenee ja miten sinne on menty ja mitkä suunta on menossa ja onko se hyvä vai huono. Tämä on olennainen kysymys siinä, että nyt kun Britannia päätti kansanäänestyksellä erota Euroopan unionista, niin se on tietysti Britannian päätös ja se on iso takaisku Euroopan unionille. Miksi? Ja myöskin miksi se on Suomelle takaisku. Sen takia, että Britannia oli usein samaa mieltä kuin Suomi, Tanska, Ruotsi, Hollanti. Eli että ei laajenneta ja syvennetä EU:n toimivaltaa uusille alueille, esimerkiksi verotusoikeuteen. Ja vastustivat monia tällaisia niin kuin byrokratia-asioita ja niiden lisäämistä. Ja nyt kun he lähtee, Kalevi, onko sä vähän aikaa, katsot, mä kuulen. Niin nyt kun he lähtee, niin siihen syntyy budjettiin 11-12 miljardin aukko. Ja hallitus on sitä mieltä, ja minä myöskin, että jos meillä EU pienenee ja iso rahoittaja lähtee, niin silloin pitää budjettia pienentää. Koska muutenhan se käy niin, että se 11-12 miljardia jaetaan sitten niiden kesken, jotka jää jäljelle. Ja se merkitsee sitä, että meidän maksuosuus nousee. Ja se muuten nousee, jos tätä budjettia ei niin kuin supisteta siinä määrin. Ja se mitä rouva tässä sanoi ja mikä se vaara on se, että jos rahaliittoa syvennetään ja EUlle annetaan esimerkiksi verotusoikeuksia, niin silloin se merkitsee sitä, että kansallinen päätösvalta vähenee ja EUn päätösvalta lisääntyy. Ja tästä presidentti Macron on puhunut, mutta liittokansleri Merkel on ollut niin kuin vielä hyvin niin kuin varovainen. Me Suomen hallitus on lähtenyt siitä ja minä lähden siitä, että ei syvennytä, koska se syveneminen merkitsee sitä, että se tarkoittaa suomeksi sitä, että EU-toimielimet päättää enemmän asioista suhteessa meidän itse valitsemaan eduskuntaan. Sitä se merkitsee. Kiitoksia. Kiitos. Niin tämä on se tilanne. Ja sitten kun meillä on esimerkiksi puolustusyhteistyö, niin siinä mä näen taas monta sellaista asiaa, joka on järkevää. Koska suomalaisten enemmistö ei halua liittyä NATOon, mutta ei suomalaisten enemmistö halua myöskään olla yksin. Me ollaan täysin yksin, että meillä ei ole mitään. Niin sen takia
niin kun EU:n yhteisessä ulko- ja turvallisuuspolitiikassa on järkeä. Meidän ei tarvitse silloin liittyä NATOon, jos ei me haluta, mutta meillä on enemmän yhteistyötä ja muskelia, kun oltaisiin täysin yksin. Mutta mä kannatan sitä, että Suomessa täytyy olla armeija, Suomessa täytyy olla asevelvollisuus. Ja nyt mä annan tunnustuksen myös vanhoille puolueille. En mä hyvin usein anna, mutta nyt annan. Tehtiin oikea ratkaisu silloin 90-luvulla, kun Neuvostoliitto romahti, niin hyvin monet maat leikkasi puolustusmenosta, lakkautti yleen asevelvollisuuden. Suomi ei tehnyt niin. Ja se oli oikea päätös. Me ei haluta sotaa, mutta meillä on sellainen asia, että me ilmoitetaan, että me puolustetaan itseämme. Sen aikaiset päättäjät, vaikka mä oon muuten kritisoinut paljon, niin se päätös oli oikein. Kun vanhat puolueet maamiehen ottaman itärajan tosi kyllä, että... Joo, se oli virhe, jota Jussi Niinistökään ei ole pystynyt täysin perumaan, mutta hän on kyllä ajanut semmoista uutta hyppymiinaa, että jos olet nähnyt Jussin juttuja. Siinä on muuten erittäin hyvä puolustusministeri. Oli Amerikassa ja järjestettiin paraatit ja kaikki. No niin, ole hyvä. Mulla on tehty nyt tämä elektroninen sodankäynti pääasiassa, esimerkiksi automatisoituihin droneihin, niin miten meidän Suomessa vastataan esimerkiksi rajoilla siihen? Meillähän automatisoituihin tehtäviin järjestelmiin. Meillähän nyt, jos me katsotaan, että esimerkiksi miten, mä otan vähän laajemmin, koska tämä on vaikea kysymys, niin miten esimerkiksi nykyisiin terroristipäälliköitä saadaan hengiltä, niin ne on usein tämmöisillä miehittämättömillä iskuilla, joilla saadaan aikaan se. Ja tämä on sitä nykyaikaa, mutta nämä on sillä lailla myöskin hyvin vaarallisia väärissä käsissä. Jo pelkästään siviilikäsissä, jos luitte eilen, niin oli vaaratilanteita Helsingin lentoasemalla, koska lennätetään näitä droneja niin kuin liian lähellä siviilikohteissakin. Ja se on vaikeaa, mutta tämä maailma kehittyy, niin kuin mä tuossa aikanaan sanoin, että oli aika ennen väri-TV, oli aika ennen kännykkä, oli aika ennen netti, niin nyt on myös näitä droneja kehittynyttä elektronista sodankäyntiä. Ja tässä me tarvitaan kansainvälistä yhteistyötä. Meillä ei muuten mitkään rahat riitä siihen, että me varauduttaisiin uhkiin näitä kohti. Me ei tekniikkaa me pystytä kieltämään, meidän täytyy siinä tavalla tai toisella olla mukana. Sitten yksi asia, mistä mä oon tosi pahoillani. Ensimmäisessä maailmansodassa käytettiin kemiallista asetta, sinappikaasua ja taistelukaasua. Oltiin kymmeniä vuosia maailmassa Euroopassa ilman sitä, ja nyt niitä on Syyriassa käytetty. Se on karmea juttu. Että tossa meidän täytyy olla varovaisia. Ole hyvä. Niin, arvoisa ministeri, ihan kysyisin tuosta, kun olet ulkoministeri, niin tästä Syyrian tilanteesta. Mikä sen Assadin pitäisi olla vallassa? Onko siellä nyt sitten kummallakin on tukikohti Venäjä sekä Yhdysvalloille? Kyllä. Mikä sen verran idea siinä on? Tämäkin on vähän pitempi juttu, mutta jos katsotaan, niin Assadin isä oli jo pitkään Syyrian johtaja, diktaattori. No sitten kun Assad tuli valtaan, niin jonkun aikaa meni hyvin. Mutta sitten hän rupesi vainoamaan oppositiota, kiduttamaan heitä. He kuuluvat tämmöiseen alaviittivähemmistöön, Barzaa, Assad ja muut. Niin he turvatakseen omia etujaan ja omaa asemaansa, niin alkoi sortaa sitten oppositiota. No, tämä tilanne kehittyi sitten niin, että sekä Assad että oppositio alkoi käyttää väkivaltaa. Tästä syntyi sotia. Siellähän Syyriassa on sotinut paitsi Assadin porukat, niin hänen oppositioonsa, ISIS, Al-Qaida, Hezbollah, Hamas, tiedä mitä kaikkea. Me ei edes tiedetä. Ja eikä pysty täsmälleen tietämään, että oliko nämä, jotka mainitsin, niin kaikki mukana. Mutta suuri osa oli. Ja tässä on niin kuin nyt se tilanne, että hänhän oli jo ikään kuin romahtamassa. Sitten Venäjä tuli avuksi, koska Venäjä on vanha Syyrian liittolainen, niin kuin oli jo Neuvostoliitto aikana. Heillä on Latakiassa tämmöinen merisatama, ja Venäjä pitää sitten niin kuin huolen vallastaan.
tavallaan Al-Assad ja Venäjän avulla niin on sitten voittanut. On miehittänyt Alepon, Itä-Kuutan ja seuraavaksi ehkä Idlibin. Ja tämä on tosi iso peliä, koska siellä on eri porukat, turkkilaiset muonittaa joitakin, amerikkalaiset joitakin, venäläiset joitakin, eli syyrialaiset on joutunut eri puolilta erinäköisten ryhmien ja rahoittajien niin kuin hyväksikäyttämäksi. Ja nyt onkin se tilanne, että Assad on taas niin vahvoilla. Silloin kun Assad oli heikoilla, niin sanoi, että ei neuvotella Assadin kanssa, siitä pitää päästä eroon. Nyt Assad on vahvoilla, niin Assad taas sanoo, että ei nyt tarvitse neuvotella, kun hän on voittamassa sitä koko hommaa. Ja tämä on se, joka nyt jatkuu. 511 000 ihmistä on kuollut. 13 000 on joutunut jättämään kotinsa. Ja meillä ei olisi näitä pakolaisvirtoja ilman tätä Assadia, ilman Irakin sotaa. Että liittyykö se jotenkin meihin, niin vastaus, että kyllä. Se pitäisi saada loppuun. Ja samoin kuin Ukrainan sota pitäisi saada loppuun. Ja siinä ei ole mikään muu kuin kansainvälinen yhteistyö. Näissä on Venäjä aika pitkälle vastuussa. Mutta kyllä ne muutkin suurvallat osaa, kun me katsomme aikanaan Vietnamin sotaa tai me katsomme, mitä Kiina on tehnyt Etelä-Kiinan merillä ja monia muita. Mutta pienet maat, niin kuin Suomi, niin kyllä meidän vaan täytyy, niin kuin meidän presidentti ja minäkin yritän, niin puhua järjen ja ratkaisujen perusteella. Mehän on ilmoitettu, että jos näitä rauhanneuvotteluja erinäköisiä on, niin Suomi on mielellään niin kuin auttaa. Täällähän kävi, ei ole kauaakaan, kun Etelä- ja Pohjois-Korealaiset kävi täällä keskenään neuvottelemassa. Se oli vielä aika vaatimatonta, mutta nyt on tulossa huippukokous, jossa on Trump ja Kim Jong-un. Mitähän siitä mahtaa seuraa? Kolmas maailmansota. No, katsotaan. No, siellä on mikki seuraavaksi ja vielä on aikaa. Mulla ei ole kysymys, kun en huolehtimaan noista jälkikasvusta, mutta mä kiitän siitä, että piditte hallituksen toimintakykyisenä ja olette tehneet helvetin hyvää työtä. Siis hyvää työtä. No niin, hyvää työtä. Hyvää jatkoa ja pitkää pinnaa vielä ja hyvää kesää. Kiitos paljon. Kiitos. Hyvä, sulla oli seuraava. Kysyisin tämmöisen, että sitten valtioneuvoston rahaa, minkä takia ne valtioneuvoston ja muut rahaa pois. Mitä rahaa sulta on vietti? Osaatko sä sanoa? Työsuosuusraha, kun mä olen töissä, niin sitä vielä kaikki. Osaatko sä sanoa, mä tiedän, että mulla on yksi semmoinen kokemus tuolta Riilahden niin kuin, semmoisesta paikasta, jossa työosuusrahaa on saanut, jos on vajaakuntoinen, ja se on aika pieni se työosuusraha. Se on ihan muutamia euroja. Joo, pari tuntia, niin. Joo. No mikä sulla, osaatko sä sanoa, että mistä se on niin kuin viety? Mä en. Kun mä oon tuolla Prismasta, niin sit sitä tulee, mutta sitä tulee niin vähän. Joo, okei. Okay. Tuleeko se sen mukaan, osaatko sä sanoa, että kuinka monta tuntia se on? Se on pari tuntia. Joo. Joo. Ja se on tietysti, kun se on vaan 2 tuntia, niin se raha on pieni. Mä luulen, että sitä ei ole varmaan ehkä viety, mutta se on niin pieni, koska se itse raha on pieni ja työtunnit on vähän. Mutta sen mä sanon, että jos sä teet 20 tuntia päivässä, niin se on hyvä. Mutta se on liian vähän. Se on liian vähän, mutta mä sanon, että se on silti parempi, että sä oot siellä 2 tuntia, kun sä et oo. Niin. Se on kuitenkin. Joo. Kyllä. Joo, kyllä. Vielä ois. Olisin kysynyt, kun EU:ssa nyt on tämä homma menee, kun se nyt tuntuu säästöjä. Ainoa säästökohde Suomen maatalous. Tämä on nyt tosi hyvä kysymys. Ja mä sanon heti suoraan, että mä tuun semmosesta, mun äiti Eeva näyttää 88 lasta oli ja muutama lehti. Ne eli siinä kaikki. Ja mä oon sitä mieltä, että Suomessa pitää olla omaa elintarviketuotantoa, koska silloin me tiedetään,
mitä me syömme, me tiedetään, että se on puhdasta, me tiedetään, että se on turvallista. Ruokaturva on äärimmäisen tärkeä asia. Sen takia niin tämä maatalous on tärkeä. Ja me hallitus ja myöskin minä henkilökohtaisesti ja Siniset ei kannata maataloustukiaisten leikkaamista. Mutta jos me toisaalta niin kun hyväksyttäisiin se, että EU:n niin kuin tämä budjetti, jonka Britannia jättää 11-12 miljardia, että nettomaksajat täyttää sen, niin Suomen maksuosuus nousi satoja miljoonia euroa. Mun mielestä on parempi, että se vedetään tiukalle. Jos sitten jossain vaiheessa putoo meidän saanto, niin meidän pitää niin kuin taistella, että se ei putoisi. Mutta jos se putoo, niin sitten kansallisesti kompensoidaan se. Mutta niin ei kannata, että me vaikka maksettaisiin miljardi lisää, me saataisiin 100 miljoonaa maataloudelle. Mun mielestä meidän kannattaa tehdä niin, että ei makseta miljardia lisää ja maksetaan itse sitten se. Mutta se on tyhmä kansa, joka ajaa oman ruoka-asiansa alas. Me on nyt nähty, mitä tämä maailma on. Tämä voi muuttua ja se voi muuttua nopeasti. Tämä on mun mielestä oikeutettu huoli, mitä sanot. Mutta niin ei voi pelkästään olla, että antaa kaikkien maksujen kohota vaan sen takia, että meidän tämä osa ei pienene. Koska jos meidän maksu sadoilla miljoonilla nousee, niin me voidaan hoitaa se toisin. Ole hyvä. Päivää. Päivää. Otitko jo kahvia? Hyvä. Joo. Voi oikein kuulu, mutta mä yritän sitten sanoa, kun olet vähän lyhyt, niin mä yritän sitten tuonne katsojille päästä. Rouva kysyi siitä ja sanoi ihan oikein. Eli nyt tavallaan niin kun aika paljon tuolla Etelä-Euroopassa on tehomaataloutta ja voi olla, että käytetään antibiootteja, voi olla, että käytetään muuta tällaista. Niin, ja sitten, että miten meidän Suomen maatalouden kilpailukyvyn käy ja näin. Se on, meillä jokaisella on tässä tietty vastuu. Ja se on se, kun me mennään kauppaan. Keneltä me ostamme? Vaaditaanko me, että tämä on kotimaista? Samoin täällä mä tiedän, että täällä on näitä lähituottajia täällä Salon seudulla, jotka tekee leipää tai piirakoita tai jotain muuta. Niin samoin myös meidän koulujen, laitosten, kahviloiden, niin tilataan tästä lähettä. Ja se on just se, joka niin kun on sitten meidän kuluttajien päätettävissä, että mitä me ostetaan. Mutta joskus on vaikea tilanne, jossa katsot, että kotimaisen hinta on tämä ja ulkomaisen hinta on alempi. Ja silloin ihminenkin miettii, jos on pienet tulot, että mitäs mä nyt sitten teen. Ja tämä on sellainen asia, että meidän täytyy paitsi siihen ruokaturvaan, laatuun ja markkinointiin. Mutta meillä on myös sit sellainen tilanne, mitä monet pientuottajat ja lähiruokatuottajat on sanonut. Että hei, tahtoisi saada noita omia tuotteitaan noihin kaupahyllyihin, kun ne on hinnoiteltu ne hyllymetrit aika korkeiksi. Niin sitten pitäisi olla tälle lähiruoalle ja lähituottajille myös markkinoita. Torihan on sitten yksi sellainen. Aika useet meistä käy varsinkin kesäaikaa torilla, niin siinä on aika helppo sanoa, että tämä Timo on tästä, tämä Siikli on tästä ja toi on tosta ja tämä on tästä. Ja se on se keino. Mutta
Sitten paljon kallempaa kuin kaupassa. Niin, ja tämä se on. Ja sen takia niin meidän täytyy pystyä pitämään se meidän oma maatalous kilpailukykyisenä. Ja se ei pysy, jos ei me pystytä niin kun myöskin se hinta pitämään kohtuullisena. Se on ihan selvä, että samaa hintaa ei suomalaista ja uusseelantilaista lammasta pysty tuottamaan. Mutta että se ero ei repee ihan järjettömän suureksi. Niin se on. Ja sen takia meillä on tiettyjä niin kuin vastuita siitä, mitä me itse ostetaan, mitä me itse syödään. Mutta tässä on se vaikeus. Sitten kun ihmisiä takueläkkeellä tai työttömyysturvalla, niin kyllä ensimmäisenä katsoo, että mikä on halvinta, tai sitten katsoo, että onko tämmöistä punaista 30% päiväystä. Ja se on tietysti niin kuin meille kaikille tilanne, joka ei saisi olla, että kyllä ihmisen pitäisi olla peruselintarvikkeet ja perusruoka. Ja mä uskon, että maatalouskin Suomessa säilyy. Ja se on mulle niin kuin itsellä ollut kipeä asia, että meidän sukussa ei ole enää yhtään maanviljelijää. Saat vielä, mutta sitten sä saat vähän jatkaa, että sulla on vielä yksi kysymys ja vielä yksi. Hänen jälkeen sulla on sitten ja sitten loppu. Hyvä. Joo. Venäjän pakotteet on tehty varmuksi maailmanmuodolle maitotuotteille. Kyllä. Ja sitten sanotaan valiolle jostain, laitettiin jo isot maksut, sakot, joka väärä sen kilpailusta. Vaikka näitä spermenteitä, mitä ne katsotaan vetsäneksillä, niin siinä maitotuotteiden hintoja. Niin miksi sitten esimerkiksi luotetaan ihan arvoa? Niin. Toi on mun vaikea. Rouva kysyi sitten Venäjän pakotteista ja muun muassa Arlasta ja Valiosta. Arla on tietysti isompi, en osaa sanoa, että miksi pystyy maksaa paremmin. Mutta usein on sitten sellaisia, että jotka volyymilta on isompia, niin ne pystyy tekemään alempana. Sitten on myöskin joskus sitä, en nyt ota näihin firmoihin kantaa, että myydään jonkun aikaa halvemmalla, jotta saadaan kilpailija niin kuin ikään kuin huonompaan asemaan. Sitten nämä Venäjän pakotteet. Niin se, että Venäjä kun meni Ukrainaan, anasti Krimin, miehitti sen ja käy Itä-Ukrainasta sotaa, niin se aiheutti sen, että Euroopan unioni pisti pakotteet Venäjälle. Mutta Euroopan unioni ei pistänyt pakotteita sille, että Suomi ei voi viedä Venäjälle elintarvikkeita, vaan sen päätöksen teki Venäjä vastapakotteena sille, että heille tuli Euroopan unionista pakotteita, niin Venäjä määräsi sitten pakotteita Suomen maitotuotteille. Ja se on totta, että siitä on ollut meille niin kuin menetyksiä. No nyt me on osaa tietysti saatu pikkuhiljaa myytyä muualle, Koreaan, Kiinaan, mutta se ottaa aikansa. Mutta siinä on myöskin semmoinen tekijä, että jos joku rikkoo kansainvälisen pelin sääntöjä, niin sillä on joitain seuraamassa. Sitten on sun vielä ja sitten on siellä viimeinen. Arvoisa ministeri, vaikka tämä nyt ei kuulu sun toimialas, mutta tämä sote on kuitenkin niin tärkeä asia. Niin, ihan jatkuvasti tulee sitä, että tämä yksityinen puoli sitten kuori kerma. Niin, eihän se niin voi olla. Jos ajatellaan, että julkinen puoli pitää niin kuin ohjat käsissä, niin eihän me tänne Salonkaan niin mitään yksityistä sote-keskusta voida tai jouduta perustamaan. Tämä on ihan olennainen kysymys nyt, kun tästä sotesta puhutaan. Niin, kun ihmiset kysyvät, että voiko tämä jatkuu näin, no ei voi jatkuu. No miten sitten, että kun viime hallitus teki sellaisen, että yritettiin niin kuin tehdä niin kuin ratkaisu, niin se kaatui perustuslakiin. Perustuslakivaliokunta sanoi, että tällaista ei voi tehdä. No nyt luodaan maakuntapohjainen päätöksenteko, koska jos nyt sanotaan suoraan, niin semmoiset, meillä on ollut täällä paljon kuntaliitoksia, että tähän on tullut Halikkoon ja Pertteliin ja Uusjokeen. Ne ei enää pysty tuottamaan. Tarvitaan niin kuin isompi asia. Ja se olisi sitten se maakunta. Mutta tämä tietysti on vaikea päätös, että kun puhutaan sitten valinnanvapaudesta.
No mä oon joskus miettinyt, että mikä siinä niin hirveän vaikea on. Me osataan kaikki muu valita. Että mennäänkö tänään K-kauppaa vai mennäänkö S-markettiin. Tai meikö mä tänään uimahalliin vai meikö mä urheilukilpailu vai emme kumpaakaan. Niin, mikä siinä on niin vaikea, että mä en osaisi päättää, että mihin mä meen ottaa sen terveydenhuoltopalvelun. Mutta se mikä on tärkeää, on se, että se päätös ja rahat on julkisella vallalla. Kuka sen tuottaa, onko se yksityinen tai julkinen, niin se on sitten toinen kysymys. Ja tämä on se ydinasia. Mutta mä pelkään, että jos nytkään ei tehdä mitään, että tämä kaatuu niinku seitsemännen kerran, niin meillä käy niinku esimerkiksi Kemissä ja siellä. Niin kuntapäättäjät päättää ostaa koko höskän Mehiläiseltä, tai Attendolta, tai keltä taas. Ja jos nyt taas käy, että tämä kaatuu, niin mitä sitten tekee monet, kun ne kun epävarmuus on, niin mä nyt turvaan tämän. Ja mä sanon suoraan, että tämä ei ole täydellinen. Mutta jos me nyt 6 kertaa ollaan epäonnistuttu, niin luuleeko joku, että Antti Rinne pistää tämän kuntoon vaalien jälkeen? Mä en kyllä usko. Pistäkö maaliin nyt tähän? Niin. On katastrofi, jos Rinne tulee. Joo. Sitten on viimeinen kysymys siellä rouvalla. Ai. Joo. Sä ei tarvitsisi tähän minkään vastausta. Mä vaan haluaisin esittää sen, että Suomi tekisi rohkeen päätöksen. Joo. Siinä ei ole paljon yksi. No niin, se on hyvä mielipide. Mun mielestä Jerusalem on myös Israelin pääkaupunki ja me tarvitaan ratkaisu siitä, että siellä pystyy kaikki elämään rauhassa. Nyt on 10 ihmisiä jo tänään kuollut levottomuudessa. Mä toivoisin, että yksikään ei kuolisi. Ei yksikään israelilainen, ei yksikään palestiinalainen. Kiitoksia, Salo! Kiitos! Ajatellaan tuon ylellisyyttä meidän savolaisia, että me saatiin täälläkin Timo tunti pidetty. Ja jos susta tulisi vielä vähemmän kriittinen, niin minä varmaan saan. On hyvä, että on kriittisiä. On. Me saadaan ne kannattajia kyllä. No, mutta se on ihan oikein. Mä tykkään, että sä tulit sanoa mielipiteen. Kaikki ne. Kiitos. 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 No katsotaan nyt. Otetaan. Kuka ottaa? Mun mies. Sun mies on. No, nyt mä uskallan. Muuten uskallan.